Okei. Onko sulla tänään synttärit? Mä juhlin naiseuttani. Aha. Mullakin on tänään syytä juhli. Löysin Mazdani unen takaspoileri. Kiinnostaisko tuotut katsomaan? Dankeschön. Siinä on kromi vanteetkin. Kiva. Tiesit sä, että sä oot tosi nätti Tsirbula? Okei. Hae mulle tuplajalla. Tuka. Hei, neiti, tänne näin. Tänne. Huomenta. Kuka helvetti sä oot? Ai neiti rupeaa vitsailemaan heti aamusta. No, kyllä se komulaiselle sopii. Mä teen tässä ominokkinen vähän. Kyllä se komulaiselle sopii.